tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Vevorin kanssa. Olet varmaan YouTubessa huomannut ja törmännyt Vevor-aiheisiin videoihin. Vevor on tämmöinen kiinalainen työkaluvalmistaja, joka on nyt kovasti nostamassa profiilia ja levittäytymässä ympäri maailmaa. Vevor ehdotti mulle kaupallista yhteistyötä ja mä lähdettiin sitten siihen mukaan. Vaikka Vevor on kiinalainen toimija, niin sillä on käytännössä logistiikkaa ja toimintaa ympäri maapalloa. Eli vaikka sä tilaat Vevorista tavaraa, niin ne tavarat ei tule Kiinasta asti, vaan ne tulee ihan täältä Euroopasta. Ei tarvi odottaa sitä 30 päivää, niin kuin esimerkiksi kun IP:stä tilaa Kiinasta tavaraa. Vevorilla on toimintaa ja logistiikkaa ympäri palloa. Mä rupesin miettimään, että mikä nyt sitten olisi sopiva yhteistyö meille, niin aika nopeasti tultiin siihen lopputulokseen, että kyllähän se tämä hitsauslaite on se, mitä Harjuntalli tarvii. Mähän on manannut mun hitsauslaitetta monet kerrat mun videoilla, ja vielä enemmän mä oon manannut mun hitsaustaitoja. Mähän en osaa hitsata, vaikka mä oon sen yli 160 autoa hitsannut, mutta en silti osaa. Ja se oli ensimmäinen tuote, mikä heti tuli mieleen. Ja tästä hitsaamisesta me lähdetään tekemään kaupallista yhteistyötä. Vevorissa on tavaraa liittyen työkaluihin, mutta myös esimerkiksi autoihin, puutarhoihin. Sieltä löytyy paljon esimerkiksi puutarhaan liittyviä asioita. Siellä on kymmeniä tuhansia erilaisia tavaroita saatavilla. Ja tällä kertaa me tutustutaan tähän Vevorin hitsauslaitteeseen. Ja katsotaan vähän, että minkä takia tämä oli niin kuin ajankohtaista sitten meille. Ja tässä on tämä meikäläisen vanha mikki. Hylätty niin so. Täältä löytyy tällaisia hengenvaarallisia asioita. Teipillä korjattu kahva ja toi painike. Aivan kammottava. Ruuvattava. Voi kun olisikin semmoinen, että olisi vaan semmoiset pihdit, eikä. Tämä on aivan hirveetä ruuvattu. Merkki on ihan kuhtalainen kyllä. Tämä on Esappi. Mutta tämä on hyvin pieni. Tämä on 125 ja jotenkin tuntuu, että ei tässä edes sitä 125kään enää ole tallella. Että kyllä sieltä on hevosvoimia karannut tallista. Että ei tällä hyvää saumaa ole saanut enää vuosikymmeniin. Tämä on ollut mulla 90-luvulta asti tämä romu. Se mikä tässä on hyvää, niin tässä on kaasupullo. Mä itse en tykkää semmoisesta täytelangasta, semmoista kaasulangasta, vaan erillisestä kaasusta. Ja tästä on pidetty huolta, eli tässä on tämä turvasuoja tässä ja 2033 asti on paine tarkistettu. Tämä on kyllä niin kuin pidetty sillä lailla, olen halunnut pitää sen hyvän. Letku kaipaisi ehkä uusimista. Mutta muuten ihan ok kyllä. Hiilidioksidikaasu. Mutta aivan karmea romu. Tällä en halua hitsata enää kertaakaan, joten nyt lähdetään sitten umpoksaamaan tätä uutta. No niin, mitähän täältä löytyy? Pitäisi olla Vevorin suurin hitsi, mitä heiltä löytyy. Ja tässä on kaikki kolme eri hitsaustoimintoa. Tästä löytyy siis perus mikkihitsaus. Sitten tästä löytyy tikkihitsaus. Siihen me ei ruveta siihen tikkaukseen. Siinä ei riitä skissit siihen hommaan. Siitä saisi kyllä varmasti hyvää viihdettä, mutta tikkihitsaajat on ihan erikseen ne miehet. Niin kuin drifting-talleillakin on jopa omat tikkihitsaajat. Ja sitten tässä on vielä tuo puikkohitsauskin. Eli tämä on 3-in-1, eli kolme hitsaustapaa löytyy tästä. Aha, tässä on heti ensimmäisenä joku laatikko. Mitäs täällä on? Olisiko tällainen letku? Kaasuletku. Nyt muuten saadaan uusi kaasuletku. Puikko, letku. Sitten täällä tulee tämmöisiä apuvälineitä, harjaa. Ja nyt on sitten pihtimallinen maadotus, mitä mä oon toivonut niin kauan, että olisi pihtimallinen eikä tämmöinen ruuva. Ohjekirja, inverter welding machine. Täällä on jotain. Täällä on erilaisia suuttimia. Tässä on muuten tikki. Tää on tikkisetti tämä. Joo, siihen me ei ruveta. Sitä me ei kyllä hallita. Sitä me ei ruveta tekemään. Mikä tää on ihan sikapainava? Mitä täällä on? Onks tää lankaa?
vai tikkilankaa vai mitä tää? Onko tää mikki vai tikkilankaa? No eihän tää nyt tikkilankaa voi olla, sehän on sellaista puikko. Tää on varmaan, voi olla, tää on varmaan täytelanka. Täytelanka varmaan tota. Mutta sitä mä en halua, mä haluan käyttää tota kaasua. Ja tässä on sitten varsinainen mikki. Joo. Miten nämä kaikki kytketään, ei ole mitään hajua, eli ohjekirjaa tarvitaan sitten. Tuolla on muuten kaasu letkun noin. Onkohan tämä semmoinen letku, että tämä laitetaan ihan pullosta asti vai sitten, että laitetaanko tämä niin sitten vaan tuolla koneen sisältä sisälle? No, se ei sillä ole varmaan väliä, sekin selvä. Mitäs täältä sitten löytyy? Okei. Okay. Sitten siellä on itse laite. Onko tässä kahva? On, tässä on kahva. Hyvä. Oi vitsi. Oi vitsin vitsi. Onko pikkusen hieno? Herran Jumala. Huhhuh. Voi hemmetti. Ei ole muuten painava. Noi oli painavampia noi muut set. Tästä mä en tiedä miten nää tulee. Nyt pitää ruveta opiskelemaan sitten. Mutta se ei nyt varmaan se opiskelu ole sitten niin kiinnostavaa videolle näyttää. Mutta sehän mitä tässä pitää nyt tehdä niin on vaihtaa tää lanka ja kaasupullo tähän. Ja sit opetella, että miten nämä letkut ja johdot laitetaan. Ja sen jälkeen olkaakin opettelu, että paljonko annetaan virta ja jännä. Täältä varmaan mä oletan, että täältä aukee. Mahtuuko toi mun lanka kerätään? Joo, ei mitään, me ruvetaan opettelemaan tätä. No niin, nyt täällä on tää mun oma lanka laitettuna. Nää lankojen rullakoothan on niinku standardeja, niin vaikka se näytti ensin, että mahtuuko se tänne. Kyllähän se tietenkin mahtuu, kun ne on ihan standardisoitu ja sit se vaan tuolta läpi. Ja tässä on tää puristusvoima, kuinka paljon tätä painetaan tää lankaa, että se varmasti liikkuu. Ja tämähän on tästä ihan vaan näin. Tää no aukee tästä, niin tämä sitten vetää sitä lankaa. Noin. Tätä mä en tiedä mikä tää on. Tossa mukana tuli toi kaasuletku, niin ilmeisesti se on tarkoitettu ihan tästä hitsistä sitten pulloon. Eli täällä on sisäinen letku täällä, menee tuolla toisella puolella, mitä ei saa auki niin kuin ei normaalistikaan. Eli ei tarvitse kytkeä tuota lankaa niin kuin ollenkaan täällä. Ja sitten toi alas ja toi kiinni. Ja tällä puristusvoimaa sitten. Lankahan sieltä tosiaan lähti tulemaan. Ja tosiaan toi tulppa oli niin kuin hankalinta tässä saada, kun tulppaa meidän on lähteä irti. Ja tuolla on sitten ne kaasusuuttimet. Ja sitten kun mä oon niin kuin monta kertaa miettinyt, että miten mä sitten osaan nää niin kuin kytkeä niin kuin nämä. Tässähän on, kun tässä on kolme erilaista moodia. Täällä on puikko, tikki ja mikki. Tää on oletuksena mikillä. Niin tässä on sitten tietysti nämä kaikki erilaiset. Miten nämä laitetaan? Niin täältähän löytyikin ohjeistus täältä luukusta. Eli mikkiä kaasun kanssa ilman kaasua puikolla ja tikillä. Jos odotatte sitä, että koska pääsette nauramaan, että silloin kymppi yrittää tikillä, niin sitä ei kannata jäädä odottelemaan. Sitä ei tuu. Mutta se on muuten mun lanka. Se on 0,6 millistä on näköjään mun lanka. Ja ei ole siis kaasulanka. Ja eli Mikvikt Gas on meidän toi ensimmäinen vaihtoehto. Eli täältä ylhäältä laitetaan tähän. Noin. Joo. Vähän kiristetään tosta noin. Noin. Joo, kässi, niin tulee plussa tähän. Ja sitten sieltä miinuspuolelta lähtee maihin. Ja sitten tosta lähtee toi letku sitten liipasimelle. Eli näin se on niin kuin nyt. Kääs plussa, eli sulla on kaasua, niin sä kytket tämän tähän. Sillähän se merkki siinä onkin. Seuraavaksi pitäisi ruveta laittamaan sitä kaasupulloa. Kaasupulloa, se tulee sitten tohon. Mutta tää oli positiivinen yllätys, että kun mä luulin, että tää kaasuliitin on vaan semmonen, että se on vaan niin kuin näkyy täällä sitten niin kuin samanlaisena liittiminä täällä. Sun pitää ite niin kuin jotenkin se kaasu täältä sitten vetää tänne näin. Niin eihän sitä tarvikaan. Se on tosiaan tehty valmiiksi tolla lailla. Ja kaasun toimivuushan on hyvin helppo sitten korvalla varmistaa, että tuleehan kaasua sitten sieltä päästä. Mutta kohta päästään sitten siihen. Nyt ruvetaan laittaa tuota kaasupulloa. A few moments later. Aika pitkän ajan jälkeen, niin päästään nyt sitten jatkamaan. Tuli nimittäin ongelmia tämän letkun kanssa. Tämä sininen letku on se, joka tuli tämän mikin kanssa. Ja sepan pässäs tuohon suoraan. Näitähän tuli paljon näitä letkuliittimiä mukana, ainakin 4. Mutta niissä saisi kyllä Vevori olla vähän parempi, että nämä on aivan halpiksia nämä letkuliittimet. Ne on tosi huonoja. Siitä saisi vähän parantaa.
Mutta tämä sopi tähän ihan hienosti. Mutta sitten täällä pullon päässä. Niin tämä ei ole Vevorin vika, vaan mun vika, että mulla on tässä mun pullossa onkin, tämä adapteri onkin paljon kapeampi tässä se suuosa. Niin eihän sitä saanutkaan. Se oli aivan väliä sitten tämä paksu letku. Tämä on ilmeisesti 8 millistä sisä haakasijaltaan. Niin se oli ihan liian väliä tähän se heilu tässä näin. Ja vaikka laittoi letkuklemmarinkin ja vielä laittoi semmoisen hyvän sinisen, semmoisen perinteisen markkinajohtajan, niin silti se vuoti ihan täysin. Mutta Vevori on sillä lailla ovella, että niillä tuli tämmöinen adapteripala. Tässä adapteripalassa tämä vanhan letkun osuus on vähän kapeampaa ja sitten tämä uuden letkun osuus on vähän paksumpaa. Eli semmoinen paksusta ohuen adapteri. Ja sillä laillahan tämä oli tarkoitettukin, että jos sulla on ohut täällä pullon päässä, niin sä voit tehdä tuommoisen adapteripalikkaa käyttää, niin sä saat tuon kaasun toimimaan. Ja nyt meillä on täällä kaasupullo auki ja ei sohise mikään mistään. Seuraavaksi viedään tuo vanha romu pois ja ruvetaan laittamaan tähän jännitettä ja katsomaan, tuleeko tähän sähköjä. Tosiaan mikkihitsauksessa täältä päältä tulee tähän vasemmanpuoleiseen, tai silloin kun hitsataan mikillä ja kaasulla. Kaasu on nyt koko ajan päällä, niin tää tulee vasemmanpuoleiseen. Sitten tää maakaapeli, ja tässä on nyt tää nimenomaan tää puristettava, minkälaisen mä oon halunnut. Ja mikä parempaa, vielä paljon parempaa verrattuna vanhaan, tää on ihan pehmeetä tää kaapeli. Eikä se ole niin kivikova niin kuin tuossa vanhassa, tää on ihan pehmeä. Ja sitten täällä tämä varsinaisen pistoolin. Pistoolikin on niin kuin eri aikakaudelta. Pistooli piti laittaa, tää oli semmoinen ruuvattava sitten tämä. Ja piti katsoa, että noi meni varmasti kohilleen sitten ne kaasusuuttimetkin sieltä. Nyt tää on tässä meidän tässä pöydällä ja nyt mä lähtisin laittamaan päälle. Ja mikki hitsauksesta on kyse, eli ei puikosta eikä tikistä. Ja kokeillaan laittaa tää ensimmäistä kertaa päälle. Mistä? Mistä? Täältä. Okei. Jännite 11, niin se on nyt pienimmillään. Joo, ja sitten wire speedi se saa olla. Mä tykkään pienestä wire speedistä tyypillisesti. Ja saa tätä sitten tätä. Niin tää ei vaikuta. Tää vaikuttaa vaan MM-maahan. Ja lift. Ei sitä voi liftata. Lift tick. Mitä se tarkoittaa? Tää vaikuttaa vaan. Vaikuttaako tää vaan MM-maahan ja tick? Mutta kyllähän sun pitää pystyä virtaakin nostamaan. Tuolta ihan kunnolla. Miten sä virtaa sitten? En ihan ymmärrä. Miten sä nostat virtaa? Pitäisikö sun rakas katsoa sieltä ohjekirjasta, että miten nostetaan tätä virtaa, käännetään sitten? No, se selviää sitten vielä. Onko tää automaattinen? Sekin voi olla. Nyt olisi tärkeintä, kaasu on päällä. Tarkointa olisi lähteä katsomaan, että täältä alkaa sitten tulla lankaa tuolta. Mutta nyt mä laittaisin kaasun pois, koska mä joudun varmaan aika kauan pitää liipasinta päällä, jotta se lähtee se lanka menemään sitten tänne letkuun. Lähdetään kattoon, pyörittääkö toi Kyllä se vetää. Aha! Kuinkahan kauan sitä pitää, että sitä tulee tuolta? Varmaan aika Nyt rupes tulemaan! Nyt tulee! Tulee mun mielestä aika paljon, eli pienemmälle vaan What? Hetkinen nyt. Wire speed? Niin minkä takia virta nousee silloin? Voltake. Tää on jännite ihan selvästi. Ja tää on virta. Missä säädetään wire speed? Onko se tää? Miksi nää tekstit on tällä lailla? Jaha, me opiskellaan. A few moments later. Joo, aika paljon ihmetystä herättinyt meille se, että kun täältä säätää kurrenttia, eli virtaa, niin toi ei liikukaan toi virta tuolla. Jännitteestä kyllä liikkuu jännite, mutta tämä wire speed liikuttaa sitten virtaa, vaikka tää on wire speed mikkimoodissa. Mutta sitten esimerkiksi täällä, jos oot vaikka tikkimoodissa, niin tikkimoodissa tää kurrentti liikuttaa tätä kurrenttia. Me tultiin siihen lopputulokseen, että kun tässä on 3 eri moodia, niin tää näyttö vaan ei osaa niin kuin tässä mikkimoodissa sitten liikuttaa Eli pitää sitten vaan ihan täältä katsoa tästä sitten, tästä itse arvioida niin kuin tästä asteikosta, että paljonko sitä on sitten sitä virtaa. Ja jännitteen tää osaa sitten kyllä kertoa. Me tultiin siihen lopputulokseen, että kyllä tää tosiaan on mikkilangan nopeus, vaikka tuolla liikkuu toi virta. Tämän mukaan. Vähän outo, kyllä. Pakko sanoa, että aika outo, mutta kokeillaan nyt tätä kuitenkin. Niin me nyt tää pääteltiin, että tää ei vaan osaa tää näyttö niin kuin vaihtaa eri moodia. Mutta
Aika erikoinen. Ohjekirja luettiin läpi moneen kertaan, mutta ei sille tunnu löytyvän loogista selitystä. Mutta näissä muissa moodeissa nämä kyllä hienosti pitääkin, mutta kai se sitten johtuu siitä, kun tässä on niin montaa moodia pitää tukea. Näin me nyt oletetaan. Lähdetään kokeilla hitsata ekaa kertaa. Ja antakaa tosiaan armoa, mä en osaa hitsata. Mulla on tässä 2,5 millistä peltiä. Nyt on vihdoinkin tämmönen painettava mallinen toi maa. Mä en osaa hitsata, mutta lähdetään ekaa kertaa kokeilemaan, mitä tapahtuu. Mä olettaisin, että mä laitan virtaa vaikka johonkin tonne niin kuin 2/3 ja vähän pienemmälle laitan jännitettä. Ihan minimissä saa olla kyllä toi lanka. Mä tykkään, kun lankaa tulee hitaasti. Mutta lähdetään kokeilemaan ihan ekaa kertaa, mitä tässä tapahtuu. Saadaanko me edes kipinää aikaiseksi? Aina kun täällä on virtaa, tulee enemmän kuin tuosta vanhasta, mutta se on tuommoista tökkivää. On todella tökkivää. Mä luulen, että mä laitan lankaa vähän isommalle. Virtaa löytyy ihan selvästi enemmän kuin vanhasta koneesta. 2,5 millistä peltiä. Parhaimman näköistä mikkisaumaa, mitä mä oon tehnyt vuosikausi. Mutta tässä on joku moodi nyt päällä. Minkä takia se pätkii sitä? Kuuluuko se olla, että se on tommonen trrr, trrr, trrr? Se on toisaalta hyvä, että se ei niinku, varsinkin jos silloin kun muoto on niinku hitsaa, että se pitää sen pellin muodon. Mutta olisikohan toi joku, voi varmaan säätää. Mutta tää on nyt jo heti niinku paljon paremman näköistä. Tää niinku menee uppoutuu tähän peltiin paljon paremmin kuin vanhalla, kun jolla tuli vaan sitä popcornia, niin kuin jotkut sanoo. Laitetaan vähän isommalle. Ehkä lankaa vähän isommalle. Mielenkiintoista. Koko ajan paranee, eli nyt on vielä matalempaa toi jälki. Nyt on vielä matalempaa. Virtaa ainakin riittää selkeästi enemmän kuin vanha. Mutta mikä toi on toi pätkiminen? Nyt siinä tulee jo tosi matalaa. Et nyt se uppoutuu ihan niin kuin jo kunnolla tonne. Mut miksi tää on tommonen pätkivä? Pitäis mun painaa jotenkin lujemmin tätä nappulaa? Ihan kun se tekisi tahalleen tollasta. Mutta näin vähän popcornimaista ei oo kyllä meikäläisen hitsikamoilla ollut sitten vähän aikaa. Just täällä tajuttiin, että me ollaan kaikki nämä hitsaussaumat vedetty ilman kaasua. Meillä on ollut kaasu kiinni. Tuolla on jo tosi hyvän näköistä täällä. Tällä tuli niinku 100 kertaa parempaa jälkeen ilman kaasuakin tällä laitteella verrattuna tuolla mun vanhalla. Nyt täällä sentään kuuluu. Noin. No nyt voitais jatkaa uudemman kerran. Aivan mahtava. Reikäpäitä kun ollaan. No niin, nyt on jo aivan eri väristäkin koko meille. Ja tuleeko muuten pikkusen hyvän näköistä. Ja nyt se pätkiminen ei ole enää niin selkeetä nyt kun on kaasu päällä. Nyt se, ja se edelleen tekee sitä. Mä luulen, että se tekee sen suojellakseen tätä konetta, mutta nyt se on niin kuin jo. Tää on niin kuin 1 000 000 kertaa parempi. Nyt meni heti hankalammaksi.
syystä, että... Mä säädin noita arvoa. Mä säädin vähän... Tää oli vähän tämmöstä hakemista, kun mä hain kaikkia näitä arvoja tässä yhtä aikaa. Kyllähän tää pitää sit opetella tää kone. Nyt se on tommosta... Toi oli parasta toi, mikä meillä oli ensimmäisellä kerralla, kun oli kaasu mukaan. Se oli ihan selkeästi parasta. Virtaa siis isommalle ja jännitettä vähän pienemmälle ja olisiko tuolla lanka. Tää pitää sitten opetella tää kone. Joo. Siinä on tämän päivän paras. Siinä on tämän päivän paras ja se saa riittää. Näin hyvää ei ole kyllä vanhalla tullut. En tiedä milloin. Ja vaikka sillä saisikin sillä vanhalla vielä ihan hyvin, ainakin tällä on paljon helpompi lähteä nyt tätä säätelyä sitten tekemään säätämistä. Tällä on paljon helpompi, koska tämä on niin kuin heti jo näin hyvän näköistä niin kuin tekemättä oikein mitään, niin tällä on paljon helpompi lähteä tällä uudella koneella. Näytäpä vielä noita, minkälaiset nuo arvot, niin pääsee kommentoijat kommentoimaan, että minkälaiset nuo on noin. Ja tosiaan tässä mikkihitsauksessa, niin tää jännite ei niinku tarkoita tuota jännitettä, vaan se tää tarkoittaa tätä lankaa täällä. Eli tuolla näkee, että jännite on niinku noin isolla suhteessa tähän, niin kun virta on näin isolla suhteessa jännite on pikkusen pienemmän. Varmaan aivan päin rinkkalaa, mutta kommentoikaa sieltä nyt sitten. Me jäädään tänne hitsailemaan ja kiitos kun katsoit tämän videon. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Vevorin kanssa. Ja käykää ostamassa Vevorilta tuotteita. Tähän videon alle kuvaukseen tulee alennuslinkki, millä saatte alennusta kaikista Vevorin tuotteista. Ja sitten tulee linkki vielä tähän koneeseen ja tilakkaa tämä kone nimenomaan sen linkin kautta. Paras hitsi mitä Vevorilta saa, ei ole todellakaan kallis. Tämä on todella halpa tällaiseksi kolmiominaisuuskoneeksi. Käykää ostamassa. Me jatketaan hitsailua. Kiitos kun katsoit. Moi moi!